Oikein lämpimästi tervetuloa myös minun puolestani. Ja jonkun verran ehkä puhun samoja asioita, mitä olette kuulleet, jos olette käyneet sen opastuskierroksen, koska kysymyksessähän on sama näyttely. Mutta ihan tarkoituksella työt on nyt vähän eri järjestyksessä kuin mitä ne on siellä näyttelyssä. Eli oma sellainen toiveeni on myös, että jos teillä suinkin aikaa ja kiinnostusta riittää, niin kävisitte ehkä katsomassa sen näyttelyä enemmän kuin kerran. Ja ihan kulkisitte sitä eri järjestyksessä, jolloin miten se vuoropuhelu rakentuu niiden teosten välillä, niin avartuu entisestään. Ja teemana siis tänään on taiteilijoiden kaupungit, julkinen tila, estetiikka ja yhteisöllisyys. Ja tuon näyttelyn teosten lisäksi niin tuon pikkasen esiin historiaa, kaupungistumisen käsitteen tutkimisen tärkeyttä nykypäivänä, miten se heijastuu, miksi se on niin tärkeä juttu Aasiassa, vaikka verrattuna meille Suomeen. Ja sitten mitkä on ne keskeisimmät asiat, mitä taiteilijat tuolla käsittelee ja kohtaa. Ja ihan luennon loppupuolella, jos meillä aikaa jää, niin siirryn sitten itse asiassa omaan tutkimukseeni. Eli koska tutkin tällä hetkellä vaihtoehtoisia taiteen ja luovuuden muotoja Itä-Aasian kaupunkitiloissa, jotka tällä kertaa ne ei näy tuolla näyttelyssä, mutta tuon niitä sitten pikkasen siellä lopussa esille, niin saatte jotain ihan uuttakin tänään. Ja jos tulee mieleen jotain kysyttävää, niin ilman muuta rohkeasti vaan, ei tarvitse odottaa sinne luennon loppuun, vaan voi kysyä ihan silloin, kun tulee mieleen, että tästä tarvitsisi lisää tietoa. Sitä vartenhan minä tänään täällä olen, että autan teitä ehkä avartamaan pikkasen eteenpäin sitä näkemystä, mitä täällä tänään on tarjolla. Eli ikävä kyllä, mutta toisaalta myös onneksi yliopistossa opettajana toimiessani niin törmään aina siihen tärkeyteen, että historia on se, mistä lähdetään liikenteeseen, oli sitten kysymys taidekaupungissa tai kaupungistumisen ja taiteen yhteistyö, koska sen historian kautta nyt parhaiten ehkä tulee esille ne syyt, miksi omalla tavallaan nuo eri maat ja eri kaupungit ovat eri vaiheissa ja miksi ne ovat niin erilaisia kuin ne ovat, koska sehän myös totta kai liittyy siihen omaan kulttuuriin ja kulttuurihistoriaan. Ja haluan myös korostaa sitä, että kaupungistuminen ei todellakaan ole mikään uusi ilmiö, vaikka se tällä hetkellä onkin niin merkittävä ja paljon tutkittu. Että esimerkiksi Japani oli aika lailla edelläkävijä tuolla Aasiassa ja sellainen ensimmäinen kaupungistumisen huippu oli jo tuolla 1500- ja 1600-luvun vaihteessa, jolloin kaikki niin kuin merkittävimmät Japanin kaupungit itse asiassa jo syntyivät. Ja tuo 1868 asti kestänyt Edo-kausi on hyvin kuuluisa siitä, että se on yksi pisimmistä rauhankausista koko maailmassa, yhden maan sisällä. Ja sinä aikana kaupungit ja varsinkin Edo, eli nykyinen Tokio, vaurastui huomattavasti. Ja se oli oman aikansa metropoliitti, koska siellä asui jo noin 1 miljoona ihmistä tuolloin 1600-1700-luvuilla. Ja se oli hyvin vilkas kaupankäynnin keskus monella tapaa. Ja tuossa on arvioitu, että Edo-kaudella koko Japanin väestöstä jo noin 10–15% itse asiassa asui kaupungeissa. Eli se on aika iso määrä, varsinkin jos verrataan näihin muihin valtioihin tässä Itä-Aasian kentässä. Eli esimerkiksi Kiina, niin siellä jo Song-kaudella, eli 1000-luvun vaihteessa, niin kaupungeista tuli tuotannon ja kaupan keskuksia, mutta kaupungistuminen Kiinassa on ollut todella matalaa ja hidas ilmiö verrattuna Japaniin. Eli esimerkiksi 1700-luvulle saakka niin vain noin 5% Kiinan väestöstä asui kaupungeissa. Verrattuna tuohon Japaniin, niin sehän on vain noin 1/3. Eli pitää tulla jopa tänne 1900-luvun puolelle, 1900-luvun puoliväliin, että päästään suurin piirtein Japanin kanssa siinä historiallisessa kehityksessä samalle tasolle. Korea on ehkä ollut omalla tavallaan vielä maatalousvoittoisempi ja hitaampi kaupungistumaan. Ja vasta tuolla niin kuin 1940-luvulla päästään tuohon noin 12%. Ja Taiwan myös on ollut hyvin maaseutupainotteinen ja varsinkin Taiwanissa niin
modernisaatio vasta tässä 1900-luvulla on ollut tällaisen kaupungistumisen käynnistäjä pikkuhiljaa eteenpäin. Mutta esimerkiksi Taiwanin kohdalla näitä lukuja on välillä vähän hankalampi löytää, ainakin sellaisia hyvin luotettavia ja paikkansa pitäviä lukuja, koska Taiwanissa väestönlaskenta, virallinen väestönlaskenta, aloitettiin vasta 1905. Eli nämä luvut ovat siis todellakin arvioita, koska historian saatossa erilaiset tavat määrittää sitä, montako asukasta jossain kaupungissa tai valtiossa on, niin on aika mahdoton tehtävä, varsinkin kun puhutaan Kiinan kokoisesta valtiosta. Hongkonghan on omalla tavallaan ihan oma poikkeuslukunsa tässä Itä-Aasian historiassa, koska siellä oli asutusta ja toimintaa ja maataloustoimintaa ja kalastusta jo ennen kuin brittiläiset sen valloittivat, mutta se historian kirjoitus tavallaan alkaa vasta siitä, kun siitä tuli brittiläinen kolonisoitu kaupunki tai peräti kaupunkivaltio tuossa 1842. Ja siihenkin aikaan vain pieni osa ihmisistä itse asiassa ehkä kokivat olevansa kaupunkilaisia ja tekivät töitä, mitä meillä nykyään ajatellaan kaupunkilaiseksi työksi, kuten pankkiiritoimintaa tai viranhoitoa tai toimistotehtäviä. Ja Hongkong on ollut hyvin maaseutuvoittoinen vielä tuohon 1900-luvun puoleen väliin asti. Mutta koska se on kaupunkivaltio, niin se aina mielletään kokonaisuudessaan kaupungiksi ja sen väestön kaupunkilaisuusaste on automaattisesti 100%, riippumatta siitä, onko ne itse asiassa maanviljelijöitä ja kalastajia vai ovatko he niin kuin toimistotöissä. Eli tämä on myös yksi seikka, mikä vaikeuttaa näiden lukujen totuudenperäisyyttä, koska ne määritelmät siitä, kuka on kaupunkilainen, kuka on maaseutulainen, niin vaihtelee eri aikoina, eri valtioissa ja eri kaupungeissa. Ja se, mikä on ehkä se virallinen määritelmä, ne ei olekaan sitten paikkaansa pitävä sen kanssa, mitä se yksilö itse kokee. Ja että tunteeko hän olevansa maanviljelijä vai kaupunkilainen. Mutta yleisesti ottaen kaikissa näissä maissa ja kaupungeissa niin tällainen uusi modernisaatio, tekniikan kehittyminen, kaupan kehittyminen on totta kai ollut se kaupungistumista edesauttava tekijä koko ajan läpi historian. Ja edelleen nykypäivänä, kun tulee digitaalitekniikkaa ja muita vastaavia palveluita enemmän ja enemmän, niin se kaupunkilaisuus kehittyy entisestään. Ja tuon määritelmien ongelmallisuuden tuossa jo mainitsinkin. Mutta siirrytään jo sitten tähän päivään. Eli miksi me puhumme kaupungistumisesta tänään, kun se on niin vanha ilmiö? Niin YK jo tuossa 1996 niin ilmoitti, että tämä meidän 2000-luku on niin sanottu urban millennium, eli kaupungistumisen tai kaupunkien vuosituhat. Ja että kaupunkien kasvu on suurin yksittäinen vaikutustekijä, joka muokkaa koko maapallon kehitystä nyt 2000-luvulla. He ennusti ja ilmoitti sen tuossa jo viime vuosituhannen ihan loppupuolella. Ja Maailmanpankin mukaan tämä viimeisin tilasto, mitä löysin, niin vuonna 2014 koko maapallon väestöstä 53,4% asuu jo kaupungeissa. Eli ollaan tultu siihen vaiheeseen, että enemmän kuin puolet asuu kaupungeissa koko maapallolla. Ja esimerkiksi Kiinan kohdalla tämä kehitys on ollut hyvin huima. Eli Kiina on jopa pikkasen keskiarvoa yläpuolella tällä hetkellä. Että noin 54% kiinalaisista asuu jo kaupungissa. Ja tuon näitä lukuja esiin ihan juuri sillä, että saisitte enemmän käsitystä, kuinka mittavista suhteista todellakin puhutaan. Pekingissä vuonna 2013 asui noin 21 miljoonaa ihmistä. Se on 4 kertaa enemmän kuin koko Suomessa. Se on aika paljon. Ja Shanghai on tällä hetkellä maailman suurin kaupunki. Eli vuonna 2013 siellä arvioitiin asuvan noin 24 miljoonaa ihmistä. Mä itse asuin Shanghaissa eka kerran 2001-2002. Ja silloin puhuttiin siitä, että siellä on arviolta 14 miljoonaa ihmistä. On tullut 10 miljoonaa lisää nyt tässä ihan viimeisen 15 vuoden aikana. Ja aina kun itse käy Shanghaissa, niin kyllä se on oikeasti muuttunut niin paljon, että vähänkin kun menee keskustan tiettyjen rakennusten
ja rakennuspiirin ulkopuolelle, niin eksyn, koska en tunnista sitä kaupunkia enää. Se muuttuu niin radikaalisti aina 5 vuoden välein. Mutta tietysti ne ihan rantakadun ja tietyt hallintokohteet, ne pysyy entisellään, mutta kaikki sen ulkopuolella niin kasvaa ja muuttuu. Ja itse asiassa on arvioitu jopa, että vuonna 2050 Shanghaissa asuisi 50 miljoonaa ihmistä. Se alkaa kuulostaa todellakin ehkä suomalaisen korvaan jo aika uskomattomalta, mutta niin se todennäköisesti ehkä on. Ja Japani itse asiassa on vielä enemmän kaupungistunut kuin nämä muut maat Aasiassa ja on selkeästi tuon keskiverron yläpuolella, eli jopa 93% ihmisistä Japanissa asuu kaupungissa. Mutta se osittain johtuu siitä, että se saarivaltio on todella vuoristoinen. Eli se alue, missä voi oikeasti asua, on kohtuullisen pieni, mutta luonnollisesti myös tämä nykykehitys on edesauttanut ihmisiä muuttamaan maalta kaupunkeihin entistä enemmän. Mutta Tokio ehkä kuulostaa jopa pieneltä nyt noihin Kiinan lukuihin verrattuna, eli vain 9 miljoonaa ihmistä siinä Tokion niin kuin keskusalueella. Etelä-Koreassa tällä hetkellä kaikki aina heittää huumoria siitä, että kaikki haluaa asua Soulissa. Ihan niin kuin kaikki haluaa Japanissa asua ja Tokiossa. Niin kaikki pakkautuu sinne Souliin. Ja Soulissa on tällä hetkellä yli 10 miljoonaa ihmistä. Ja se prosenttiaste siellä on jopa niin kuin 82% väestöstä. Taiwanin viimeisimpia lukuja on vuodelta 2009 ja se on ollut vähän vähäisempää kuin näissä edeltävissä maissa. Mutta Taipeikin kuulostaa ehkä pieneltä, että vain 2,7 miljoonaa ihmistä asuu siinä pääkaupungissa. Hongkong, viimeisin tilasto on vuodelta 2015, on noin 7,3 miljoonaa ihmistä. Mutta varsinkin Kiinan kohdalla, Hongkonginkin kohdalla jonkun verran, mutta varsinkin Manner-Kiinan kohdalla, niin näihin lukuihin pitää suhtautua hyvin varauksella, koska siellä on todennäköisesti miljoonia ihmisiä, jotka asuvat näissä kaupungeissa laittomasti. Koska Kiinassa on asuinpaikkajärjestelmä, eli sinut rekisteröitään tiettyyn paikkaan, joko maaseudulle tai kaupunkiin, ja sinä olet oikeutettu palveluihin vain siinä paikkakunnalla, mihin sinut on rekisteröity. Mutta paljon ihmisiä muuttaa kaupunkeihin, koska siellä on töitä, mutta he ei välttämättä saa siirrettyä sitä asuinpaikkalupaansa sinne kaupunkiin. Heillä ei ole oikeutta asua siellä ja heillä ei ole siellä palveluita, mutta he asuvat laittomasti saadakseen rahaa, jonka he sitten lähettää maaseudulle. Eli kiinalaisessa kaupungissa saattaa olla huomattava väestö, joka ei näy näissä luvuissa ollenkaan. Ja heidän asemansa on todella huono ja heidän oikeusturvansa on myös todella huono. Ja se näkyy monella tavalla myös ihan koulutuksessa asti, että saako lapset opetusta ja mihin kouluun heidät laitetaan, onko siihen varaa. Eli näiden lukujen tavoitteena olikin antaa näkemystä siitä, että puhutaan todella megakaupungeista ja niitä syntyy ja kehittyy tuolla Aasiassa koko ajan enemmän ja enemmän. Ei meillä Euroopassa enää tapahdu näin isoa mullistusta, mutta Aasian puolella trendi on suorastaan kasvussa. Ja tämän koon lisäksi niin tämä huima nopeus, etenkin Kiinassa, on se, mikä aiheuttaa ongelmia ja haasteita. Ja juuri tämän kaupungistumisen nopeus on tällainen yksi merkittävä tekijä, joka aiheuttaa yhteiskunnallisia murroksia Kiinan puolella etenkin. Ja ihan että kun nämä luvut aina jää ehkä vähän abstraktille tasolle, niin otin tuolta YK:n sivuilta muutamat käyrät, jotka vähän enemmän ehkä avaa myös sitä historian muutosta. Eli ensimmäisenä profiilina tuossa yläpuolella on Kiina, ja siinä näkyy kuinka 50-luvulla tuo vihreä käyrä näyttää maaseutuväestöä täällä. Se on ollut 50-luvulla lähes 90%, ja kuinka tämä kehitys on todellakin leikkaantunut tässä 2000 vuoden varrella ja mihin ollaan menossa. Ja täällä verrattuna muuhun Aasiaan, niin Kiina nyt alkaa kiriä kehityksessä hyvin lähelle näitä muita. Ja jos tätä nyt vertaa tähän Japaniin, niin erohan on huomattava.
koska siellä itse asiassa kaupunkiväestö on ollut korkeampi tuolla 1950-luvulta lähtien, ja se tulee olemaan lähes 100% todennäköisesti tässä tulevaisuudessa. Ja tämä vuorostaan tämä kaavakuva osoittaa sen, kuinka Japani on selkeästi muita Itä-Aasian tai Aasian keskivertokäyriä ylempänä tuon kaupungistumisen suhteen. Kaikista valtioista ei tällä hetkellä löydy näitä käyriä tai kaikista kaupungeista riippuen siitä, esimerkiksi, että mielletäänkö Taiwan omaksi maakseen vai ei, joka on edelleen kiistanalainen kysymys. Eli esimerkiksi YK ei listaa Taiwanin tietoja, joten otin tähän seuraavaan dian ihan tarkoituksella Korean, Etelä-Korean ja Suomen. Eli tämä ylempi kuva myös näyttää tämän ratkaisevan vaiheen, missä kaupunkiväestö ohittaa maalaisväestön määrän ja kuinka nykyään Korean kaupungistuminen on tuolla lähempänä 90%. Se on hyvin sama kuin Suomen kaupungistumisprosentti tällä hetkellä. Eli tavallaan jos näitä vaan äkkiseltään katsoo näitä niin kuin prosenttimääriä ja sitten saattaa ihmetellä sitä, että no miksi se on Aasiassa niin iso ongelma ja miksi siitä puhutaan niin paljon, että onhan meillä Euroopassa ja onhan meillä USAssa ollut se lähemmäs 80% pidemmän aikaa. Niin tässä tullaan just taas kysymykseen määrästä, koosta ja nopeudesta. Eli kun koko kasvaa ja väestömäärä kasvaa, niin niiden ongelmien koko kans kasvaa. Eli puhutaan satojen miljoonien ihmisten muutoista ja työttömyydestä ja siitä kilpailun kiristymisestä, mitä se kaupungistuminen yleisesti ottaen ihmisille aiheuttaa. Ja täällä Aasiassa se, mikä on myös aika iso ratkaiseva tekijä, on väestöntiheys. Kuka muistaa, paljon meillä on ihmisiä Suomessa? Mikä on Suomen keskimääräinen väestöntiheys? Olisiko 17 per 4 kilometriä? Hyvin lähellä. Se oli 17,6 tai jotain. Mä pyöristin sen 18 näihin omiin papereihin. 18 ihmistä 4 kilometrillä meillä Suomessa. En tiedä, paljon on Porissa. Sitä en muistanut katsoa. Se oli 250 000. Joo. Muistaako kukaan, mitä se on Helsingissä? Helsinki on meidän tihein. Helsingissä päästään jo tällaisiin kansainvälisiin lukuihin, eli 2700 ihmistä 4 kilometriä. Kuulostaa aika paljolta. Ja se loppujen lopuksi on jopa enemmän kuin Pekingissä. Eli vaikka se Peking on niin iso ja siellä on niin paljon ihmisiä, niin Pekingin keskimääräinen väestöntiheys on vain noin 1300 ihmistä. Ja se johtuu siitä Pekingin laajuudesta ja mataluudesta. Eli siellä ei ole niin järkyttävän isoja kerrostaloja, mitä löytyy esimerkiksi Hongkongista. Ja itse asiassa Hongkonginkin, vaikka se on niin tiiviisti pakattu, niin jää tiheydellään vain noin 6600 ihmiseen 4 kilometrille. Ja täältä Itä-Aasian puolelta niin selkeä voittaja on itse asiassa Seoul. Siellä on yli 17 000 ihmistä 4 kilometrillä. Mutta toki nämä niin kuin kaupunkien väestötiheydet, niin nämähän on myös keskiarvoja. Eli yhden kaupungin sisällä on hyvinkin isoja eroja. Esimerkiksi Taipeissa 2014 niin keskimääräinen väestöntiheys on 9900 ihmistä, mutta tiheimmällä alueella oli yli 27 000 ihmistä 4 kilometrillä. Eli myös Hongkongissakin löytyy todella isoa vaihtelua, että Mongkokki on fyysisesti niin täynnä, että siellä kadulla on vaikea kulkea kävellen eteenpäin. Sitä ihmistä vaan riittää niin paljon. Ja tämä väestöntiheys on siis se yksi asia, mikä kumuloi näitä ongelmia entisestään näissä isoissa kaupungeissa. Mutta myös toki nämä erilaiset hallinnolliset erilaisuudet, eli kellä on oikeus omistaa maata, kellä on oikeus rakentaa, voiko valtio pakkolunastaa, siirtää ihmisiä, onko heillä oikeusturvaa vai ei. Ja myös Aasiassa tähän kaupungistumiseen liittyy vahvasti ajatus länsimaistumisesta.
ja siitä globaaliuden pelosta, että kaikki muuttuu amerikkalaiseksi. Kaikkialta löytyy McDonald's ja Coca-Cola ja se oma kulttuuri murenee siinä, kun kaupungistuminen vaan kiihtyy ja kaikki kaupungit näyttää kohta samanlaisilta. Eli sen takia se perspektiivi on myös pikkasen eri, kun näistä asioista puhutaan Euroopan ulkopuolella. Ja mä siirryn seuraavaksi näihin meidän taideteoksiin, jotka on todennäköisesti vähän mielenkiintoisempia sitten ton historiallisen ja lukutietoihin perustuvan faktan lisäksi. Eli Miyanaga Akira, japanilainen nuori taiteilija, niin hänen teoksensa tuolla alakerrassa liittyy juuri tähän, mistä äsken puhuin. Eli siihen valtavaan muutokseen, mikä on Japanissa alkanut siellä Edo-kaudella, miten toinen maailmansota, sen häviäminen, länsivaltojen vallan kasvu, amerikkalaistuminen, amerikkalaiset vaatimukset, mitä Japanin tulee tehdä. Ja se kaikki heijastuu siinä muutoksessa. Ja Akiran teos tuo sen itse asiassa esille, jos sitä malttaa katsoa vaikka useamman kerran, kun se lähtee ihan sieltä luonnosta, maaseudulta, miten ihmiset toimii nykyään ja kuinka se pikkuhiljaa siirtyy näihin kaupunkitieoloihin, etenkin Tokioon, ja palaa sitten takaisin sinne luontoon. Ja Akira itse on myös puhunut siitä, että häntä oikeasti huolestuttaa se globalisaatio ja mitä Japanin kulttuurille käy, koska se on mä voisin sanoa suorastaan kulutushysteria, mikä siellä on menossa. Ja kuinka ihmisten ja varsinkin nuorison ainoa ajanvietetapa on shoppailu ja syöminen. Ja se ajan kuluttaminen, olla näkyvillä, olla esillä ja näyttää sitä omaa statustaan ja menestystään. Ja Akira itse siellä omassa lauseessaan on juuri kyseenalaistanut tätä, että mitä se sana kulttuuri enää tarkoittaa ja kuinka vieraalta se hänelle itselleen tuntuu ja kuinka vieraalta ehkä se jopa koko maisema ja Japani alkaa hänestä tuntua. Eli vaikka meillä Suomessakin on kaupungistumista, joka aiheuttaa varmasti erilaisia huolia ja vieraantumista ja välinpitämättömyyttä toisistamme, niin varsinkin tällaisessa radikaalissa Aasia versus länsimaat suhteessa se korostuu entisestään. Ja kun Akiran teos kuvaa sitä isompaa muutoskehitystä, mikä siellä Japanissa heijastuu, niin Ai Weiwein teos näyttää sitten konkreettisesti sen Pekingin rakenteen. Se on jo 10 vuotta vanha teos, eli Peking on tällä hetkellä paljon isompi, mutta tämä perusrakenne ei ole hirveästi muuttunut, koska siinä Pekingissä ei rakenneta hirveästi korkeita pilvenpiirtäjiä. Eli yksi tällainen anekdootti on sanottu, että koska se kielletty kaupunki on niin matala, mutta kun se on niin laaja ja mahtava siinä Tiananmenin aukion kupeessa, niin siihen koko kaupunkiin ei saa rakentaa kovinkaan isoja rakennuksia, etteivät ne niin kuin peittäisi ja veisi tilaa ja huomiota siltä Tiananmenin aukiolta ja siltä kielletyltä kaupungilta. Se on anekdootti, en ole ihan varma pitääkö paikkaansa, mutta kovin korkeita pilvenpiirtäjiä Pekingistä ei edelleenkään löydä. Ja se selittää myös sitä väestön tiheyden pienuutta, että ihmiset asuu todella laajalla alueella. Mutta se tuo ne ihan hillittömät liikenneongelmat. Siellä on 12-kaistaisia moottoriteitä joka suuntaan ja se liikenne takkuaa. Siellä yritettiin yhteen aikaan sellaistakin vaihtoehtoa, että parittomina päivinä saa ajaa ne autot, joiden rekisterikilpi loppuu parittomaan numeroon, ja parillisena päivinä ne autot, joiden rekisterikilpi loppuu parilliseen numeroon. Totta kai rikkaat osti molempia. Ei se sitä ongelmaa poista. Se vaan siirti sen vähän eri muotoon. Eli liikenne on Pekingin isoin ongelma ja siihen liittyy ne ilmansaasteet. Teistä on saattanut aika monikin nähdä välillä, Hesarissakin on niitä kuvia, kun ei 10 metriä edemmäksi näe. Ja se ei ole vitsi, että osa kollegoista ja itsekin välillä, kun on Kiinassa asunut, niin kun mä oon avannut verhot ja katsonut, että näenkö mä sen vastapäisen rakennuksen vai en.
Ja mä oon siitä yrittänyt päätellä, että meenkö tänään ulos vai en. Ja se oikeasti maistuu myös suussa asti, ne ilmansaasteet. Se tilanne on paha. Sitä on paljon korjattu ja aivan sinistäkin taivasta on nähnyt sekä Pekingissä että Shanghaissa, ja se olisi hyvä saada pysymään. Eli se ilmasto ja saasteet on tietysti yksi oikein iso ongelma, mikä liittyy tähän kaupungistumiseen. Ja just siihen, että se tapahtuu niin nopeasti, että lainsäätäjät ei ehdi perässä. Ja tämä Ai Weiwein teos tuo mun mielestä hirveän hyvin esille sen mahdollisuuden vieraantua siitä omasta kaupungistasi, kun sä et yksinkertaisesti kykene sitä hahmottamaan. Se on niin laaja, ja jos sä useimmiten kuljet tietyn välin joko autolla tai vieläpä sitten metrolla, että sä et edes näe mitään siitä maan päältä, mitään maamerkkejä etkä mitään, niin se hahmotuskyky muodostuu hyvin, hyvin rajalliseksi. Todennäköisesti tunnet sen alueen, missä asut, ja jonkun verran sitä aluetta, missä käyt töissä, mutta et juurikaan hirveästi muuta kaupunkia. Totta kai tiedät niin kuin merkittävimmät paikat, tiedät Tiananmenin aukion, missä käydään, käyt tietyissä kauppakeskuksissa, ehkä jossain vapaa-ajan viettopaikoissa, mutta se kokonaiskuva on hyvin, hyvin hatara, kun se kaupunki on jo niin iso. Ja yksi lisäilmiö, mikä muun muassa nyt Kiinassa on kehittynyt, niin on siitä puhutaan kylät kaupungissa ilmiönä. Eli tietyistä kaupungin osista muodostuu jopa sellaisia niin kuin kyläyhteisöjä, jotka yrittää itse sitten hoitaa niitä asioitaan jossain määrin eteenpäin, koska se kaupungin käsite on jo niin mahdoton, että sitä ei pysty oikein hallitsemaan. Ja se, minkä mä oon huomannut itse asuessani tuolla Aasiassa, on se, että nämä rakenteelliset erot, varsinkin kun ne on näin massiivisia, niin ne vaikuttaa siihen ihmisen arkipäivään ihan hillittömästi. Ihan sillä, että jos sulla menee 2-3 tuntia sun työmatkaan joka ikinen päivä, vaikka sä ottaisit sen nopeamman mahdollisimman junan, niin sen lisäksi ne alkaa vaikuttaa siihen, miten sä käyttäydyt. Jaksatko sä välittää niistä asioista, mitä on sun ympärillä vai et, koska sitä informaatiota on liikaa. Ja sitä tulvii, varsinkin jos sä kohtaat niin kun sadoittain ihmisiä joka päivä kadulla, niin et sä enää kiinnitä niihin huomiota, kun sä näet niitä niin paljon. Sen lisäksi se alkaa vaikuttaa myös siihen, miten sä ajattelet. Ja mitä sä ajattelet ja kuinka sä pystyt ajattelemaan. Ja se ennen kaikkea hahmottui mulle Hongkongissa. Ja tämä Hongkongin teos Upstairs, Downstairs on niin hyvä esimerkki siitä Hongkongin vertikaalisuudesta ja miten se alkaa vaikuttaa siihen koko ihmisen toimintaan ja käyttäytymiseen ja ajatteluun. Eli osa taiteilijoista rupesi kertoa mulle niitä kokemuksia, että on pakko päästä ulos Hongkongista, kun se on niin vertikaali ja sä et näe mitään. Että se sun niin kuin horisontaalinen näkyvyys rajoittuu 10 metriin. Ja kuinka se rupeaa ahdistamaan ja rajoittamaan sitä, mitä sä ajattelet ja miten sä ajattelet. Ja mä huomasin sen itsekin, vaikka en asunut siellä kuin puoli vuotta, että mun oli ihan pakko päästä laivalle, lautalle ja niille toisille saarille, että mä näin sen meren ja mä näin sen horisontin. Mä olin vähän aikaa jossain muualla kuin niiden talojen keskellä. Ja sen takia Hongkongissa katot on se ihmisten henkireikä. Jos sä onnistut vuokraamaan ylimmän kerroksen ja sulla on se katto sun omassa käytössä terassina, puutarhana tai jonain vastaavana, niin se on oikeasti kullanarvoinen asia, varsinkin vanhemmissa rakennuksissa. Ja monissa niissä uusissakin kerrostaloissa niin juuri sinne katolle yritetään rakentaa jotain yhteisöllistä tilaa. Kun sä menet sinne katolle, niin sä näet edes vähän jotain. Ja tämä Hongkongin teos itse asiassa kuvaa just sitä vertikaalisuutta, miten asiat tapahtuu monessa kerroksessa, miten hierarkista se on. Katukerroksessa on totta kai sellaiset liikkeet, jotka myy, eli maailmanbrändit, varsinkin keskustassa. Kirjakaupat, mä menen löytää niitä, ne on maan alla. Siellä on joku pieni kyltti jossain, joka kertoo, että pitää mennä portaat alas, jos haluat löytää kirjakaupan, tai se on 3-4 kerrosta ylempänä. Ja mikä toiminta on missä tasossa, niin riippuu hyvin paljon siitä itse alueesta, mutta myös siitä
kerroksesta sitten ja miten hyvin se vetää asiakkaita ja ketkä sen löytää. Ja luonnollisesti myös ihmisten hierarkisuuteen heijastuu se, että missä asut ja kuinka korkealta sulla on ollut varaa ostaa se asunto. Koska näköalahan merkkaa myös hyvin paljon eri asioiden suhteen. Ja tämä Honkeongin teos tuo esille myös sitä, kuinka se identiteetti alkaa sitten pirstaloitua, kun se hahmotuskyky rajoittuu siinä kaupungissa, vaikka se nyt onkin tämän vertikaalisuuden takia tässä. Ja se, mikä tämän Hongkongin kanssa myös rajoittaa sitä tavallaan ehkä sellaista, mikä meille suomalaisille on aika tärkeä sellainen fyysinen tilantuntu, niin on se, että monet kävelyreitit on itse asiassa maapinnan yläpuolella. Eli ihmiset, jos ne tulee vaikka metrolla tai lautalla siihen keskusta-alueelle, niin ne menee sellaisia ylikulkusiltoja, jotka on katettu, niin talosta rakennuksesta toiseen, käymättä koskaan katutasossa. Ja se omalla tavallaan muokkaa sen sun kaupunkikuvan vielä erilaisemmaksi, kun se ei edes mene sen katukaavan mukaan, vaan se menee ihan siksakkia siellä jossain 3., 4., 5. kerroksessa. Se on hirveän kätevää, koska siellä on niin paljon ihmisiä, että on vaikea päästä eteenpäin ruuhka-aikoina, niin totta kai ne ylikulkusillat on hyvin näppäriä siihen, että siellä menee sellainen pieni muurahaisarmeija tiettyyn aikaan päivästä tiettyyn suuntaan ja toiseen suuntaan sitten toiseen aikaan päivästä. Ja eihän nämä kaupungit toimi, varsinkin Hongkong ja Tokio, ellei siellä ole tietty normisto, kuinka käyttäydytään, kuinka liikutaan, mennään oikeata puolta, eikä tukita sitä ihmisvirtaa omalla käyttäytymisellä. Mutta tämä epätasa-arvo, sirpaloituneisuus, niin jatkuu sitten muun muassa täällä Phoebe Mannin teoksessa Home Sweet Home, jossa hän nimenomaan kritisoi sitä, kuinka älyttömäksi se asuntomarkkinat on siellä Hongkongissa mennyt. Eli kun se maan pinta-ala on rajallinen, niin se tilan puute on ihan järkyttävä. Kalliita nuo on Tokio ja Hongkongin, tai Tokio ja Seoulkin asua, mutta Hongkongissa se korostuu tämä vuokrien jatkuva nousu. Ja nyt varsinkin kun se sitten palautui Manner-Kiinalle, niin mannerkiinalaiset, rikkaat mannerkiinalaiset ostaa niin sanotusti kakkosasuntoja varmuuden vuoksi sieltä Hongkongista. Ne ei itse asu siellä, mutta koska pitää olla uutta, niin ne ei myöskään vuokraa niitä kellekään. Ja siellä saattaa olla isoja asuinrakennuksia parhaalla mahdollisella paikalla, jotka on 80% tyhjiä. Et niissä ei asu ketään, koska omistajat on Manner-Kiinan puolella. Ja joskus harvoin käyvät siellä. Tämä ilmiö kumuloituu eteenpäin, varsinkin nyt kun Manner-Kiina kiristää otettaan Hongkongista, niin rikkaat hongkongilaiset tekee Taipeissa ihan samaa. Hongkongilaiset ostaa Taipeista niitä asuntoja ja taipeilaiset itse on jo kärsimässä siitä, että heillä ei ole varaa asua omassa kaupungissaan. Mutta Hongkongin kohdalla se epätasa-arvo on kaikkein selkeintä ja rankinta. Ja jos te katsotte tämän Phoebe Mannin teoksen hyvin tarkasti, niin te näette siellä häkkiasuntoja. Eli kaikkein köyhimmät ihmiset Hongkongissa asuvat pieneen huoneeseen rakennetuissa 3-kerrossängyissä, jotka on ympäröity kanahäkkiverkolla. Ja se sun koti on se sun sänky. Ja se tila, se sun oma tila on se, mikä sen kanahäkkiverkko sitten rajoittaa. Ja sillä alimmalla sängyllä mahtuu vielä istumaan suorana, mutta niillä 2 ylemmällä ei yleensä mahdu istumaan suorana. Ja pahin mitä mä oon kuullut on, että sellaisessa häkkisängyssä asuu YH-äiti ja 2 lasta. Se on aika tiivistä tunnelmaa. Heillä on sitten pienet kaapit ja lokerot, missä voi pitää omia tavaroitaan lukon takana, mutta valtaosa tavaroista on siinä omassa häkkisängyssä. Se on myös Hongkong on myöntänyt, että se on heidän häpeäpilkkunsa ja sille asialle pitäisi oikeasti tehdä jotain. Että se on todella aliarvoista kohtelua omille kansalaisilleen, että heille ei tarjota parempaa. Mutta tämän tilanpuutteen yksi heijastuma näkyy taiteessa itsessään. Koska se tila on niin kallista, niin myös taidegalleriat on tosi pieniä ja myös museot on aika rajallisia. Että valtio totta kai panostaa isoihin tiloihin, mutta niitä on siellä vähän verrattuna näihin pienempiin yksiköihin ja
eri järjestöjen ylläpitämiin tiloihin, jotka yrittää elvyttää sitä taiteen kenttää. Niin koska ne taidetilat ja galleriat on pieniä, niin teosten on oltava pieniä. Koska ihmiset eivät osta isoja teoksia, heillä ei ole mitään tilaa kodissaan, mihin laittaa mitään isoa. Jos he ostaa jotain, niin he ostaa todennäköisesti aika pientä, jolloin galleria esittää tämän vaatimuksen sitten taiteilijalle, koska galleria haluaa myydä jotain. Ja tämä sitten myös kumuloituu eteenpäin ja eteenpäin, eli myös se taiteilijan näkemys voi alkaa rajoittua, kun sille kerrotaan, että laita sillä alle 0,5 metriin, niin se ehkä vielä toimii. Totta kai taiteilijat tekevät myös isoja töitä ja installaatioita, mutta he myös tiedostaa sen, että heillä itsellään ei välttämättä ole sitä isoa studiotilaa tai varastotilaa, missä niitä säilyttää tai ylläpitää. Ja koska se studiotila on kallista, niin taiteilijat asuu usein laittomasti omassa studiossaan. Heillä ei ole varaa pitää sekä asuntoa että studiota. Ja studio on monesti vuokrattu teollisuushalleista, joita Hongkongissa on todella paljon sen 50- ja 60-luvun teollistumisen takia, jotka on nyt jäänyt tyhjilleen. Ja ne on sellaisia todella mammuttimaisia kerrostaloja, joissa on niin kuin tavallaan halli hallin perään. Sä voit ostaa siitä sen yhden hallin. Ja esimerkiksi rakentaa niin kuin laverin tai sellaisen piilotetun tilan sinne takaosaan, missä sä itse asiassa asut. Mutta koita tehdä sen niin, että jos omistaja tai viranomainen käy tarkistamassa, niin ne ei huomaa, että siellä itse asiassa asutaan, vaan että se näyttää vain työtilalta. Ja jos olet rekisteröinyt tilan esimerkiksi firmalle, niin silloin se toimii vielä niin kuin paremmin, että sä voit sanoa, että sä tarvitset oleskelutilan. Että joskus voi jäädä niin kuin yöpymään oman firmansa tiloihin tai muuta, mutta se on aina sellaista pientä peliä niiden viranomaisten kanssa. Kaikki tietää, että niin se on ja taiteilijat asuu studioissaan, mutta sillekin koitetaan tehdä ehkä jotain. Mutta se vuokrataso on niin huima ja hongkongilaisten taiteilijoiden taidetta ei arvosteta vielä niin paljon. Eli se, mikä Hongkongissa myy, on ulkomaalaisten taide tai manner-kiinalaisten taide. Eli hongkongilaiset kärsii siinä kohdin myös siitä globalisaatiosta, että he ei välttämättä pääse esille omassa kaupungissaan. Eli nämä kaikki asiat vähän niin kuin nivoutuu toisiinsa sellaisena hämähäkin seittinä. Sitä ei välttämättä heti tule ajatelleeksi. Mutta se Phoebe Mannin toinen teos, mistä mulla ei tänään ikävä kyllä ole tässä valokuva, on se Touch the Moon, joka jatkaa pidemmälle tämän fyysisen pienen tilan pohdiskelua ja sitä toivetta, kun sä näet sen kuun ja koetat vangita sen valon ja toivot itsellesi parempaa elämää, niin se kannattaa ehkä jopa katsoa tämän Home Sweet Homein jälkeen seuraavalla kerralla, kun käytte katsomassa sitä näyttelyä. Mutta siitä tilan käytöstä, niin sen lisäksi, että se asuintila on rajoitettu, niin luonnollisesti kaikkialla maailmassa niin julkisen tilan käyttöhän on rajoitettua. Sitä rajoittaa lait ja erilaiset sosiaaliset normit. Ja on tietty joukko tutkijoita ja ajattelijoita, jotka on jo niin kuin useamman 10 vuotta promonnut sen puolesta, että kenellä on oikeus omaan kaupunkiinsa. Ja mitä se kaupunkilainen saa omassaan kaupungissaan tehdä. Ja se on itse asiassa jo useamman vuosikymmentä kestänyt keskustelu, joka nyt taas nousee tässä pikkuhiljaa enemmän ja enemmän esille. Ja näistä näyttelyssä olevista teoksista ehkä tämä Yumikon teos kuvaa sitä kaikkein parhaiten sitä akuuttia kysymystä, että mitä sä teet kaupungissa, jossa sulla ei ole edes asuntoa. Asunnottomuus on todella iso ongelma, sitä on myös meillä Suomessa, mutta me edes yritämme tehdä sille jotain. Meillä on oikeasti vielä jonkun verran sosiaalista turvaverkkoa yhteiskunnankin puolesta. Japanissa asunnottomuus on vakava ongelma, se on ollut jo pitkään, ja kun mä yritin sitä vähän kysellä ja selvitellä, niin lähinnä kristilliset yhteisöt yrittävät välillä auttaa asunnottomia ja tarjota heille ruokaa. Muuten se on aika vahvasti sellainen neoliberalistinen yhteiskunta USAn malliin, eli jos olet tippunut ja se on oma syysi. Ja sille ei välttämättä sitten yhteiskunta hirveästi tarjoa apua enää siinä vaiheessa. Ja se on aika hätkähdyttävää tuolla Tokiossa, että
asunnottomat ovat näkymättömiä. Ihmiset eivät huomaa sitä. Japanilaiset ei muutenkaan yleensä huomaa asioita, mitkä heille ei kuulu, mutta asunnottomat ovat todella näkymättömiä ja he myös käyttäytyvät niin, että he ovat todella näkymättömiä. Eli yksikin ilta, kun mä olin seuraamassa katutaiteilijoita, niin mä oikeasti hätkähdin, kun mä en tajunnut, että mä olin jo pidemmän matkaa kävellyt tunnelissa ja siinä mun vieressä oli piiloutuneena useampia ihmisiä nukkumaan. Ja se oli todella kylmä talviyö. Mulla oli hirveästi vaatteita päällä ja mä olin jo ihan jäätyä. Ja mä mietin sitä, että ne ihmiset asuu noissa pahvilaatikoissa kyhätyistä pienissä kopperoissa ja koettaa sen yön siinä selvitä. Ja sen lisäksi se oli siis autotunneli, joka meni rautatien ali. Eli se melutaso oli aivan järkyttävä suomalaiseen korvaan. Eli mä ihmettelin myös sitä, että kuinka he voivat ehkä nukkua niin meluisassa tilassa sen kylmyyden lisäksi. Ja omalla tavallaan ehkä kaikkein onnekkaimpia näitä kodittomia on ne, jotka nukkuvat metroasemilla. Eli lain mukaan se on laitonta, mutta se on niin kuin yleisesti hyväksytty käytäntö, että kun junat lopettavat kulkemisen siinä puolenöin maissa, niin asunnottomat saavat nukkua metroasemilla, kunhan ne poistuvat, kun aamujunat taas alkaa kulkea siinä 5-6 maissa aamulla. Ja se on yleensä siinä 11 maissa alkaa pikkuhiljaa ilmestyä näitä kodittomia, esimerkiksi Shinjukun asemalla, joka on se kaikkein isoin vilkkain metroasema. Ja niitä on siellä todella paljon ja mitä ilmeisemmin se on aika tarkkaan määrätty, että kuka nukkuu missä ja kuka on saanut minkä paikan. Ja kun he sitten voivat olla siinä sen muutaman tunnin ennen kuin aamulla joutuvat lähtemään taas eteenpäin. Ja se mikä näissä japanilaisissa asunnottomissa on myös se aika yllättävä piirre, että he ei koskaan he ei kerjää. He ei ota mitään kontaktia. Ja he myös myyvät sitä big issue, sitä isoa numeroa, mitä meillä Suomessakin myydään. Ne ei koskaan tyrkytä sitä. Se ihminen saattaa seisoa hyvin samassa asennossa, hyvin paikallaan, tuntitolkulla, tyrkyttämättä sitä lehteä kellekään, vaan odottaa, että ehkä joku ostaisi sen häneltä. Ja tämä on Japanin yhteiskunnan yksi näitä vaiettuja ongelmia ja sen takia nimenomaan halusin tämän Jumikon teoksen tähän näyttelyyn tuoda esille, että näistäkin pitäisi uskaltaa puhua myös Japanissa. Se kannattaa katsoa ajatuksella ja harkiten läpi. Ja totta kai eri kaupunginosissakin on erilaisia säädöksiä siihen, mitä saa tehdä. Mitä vauraampi kaupunkiosa, sen tiukempaa se on. Mutta monessa kohtaa haluaisin korostaa sitä, että kyseessä on siis ihan perusihmisoikeudet sen kaupunkitilan käytön lisäksi, mitä niille voisi tehdä, miten niitä voisi parantaa, kun se epätasan-arvo kasvaa ja se välinpitämättömyys kasvaa. Et omalla tavallaan on tulossa nyt voimakkaammin esille erilaista tilankäyttöä mielenosoitusten, graffitin, katutaiteen, performanssien ja katusoittajien toimesta näissä kaupungeissa, mutta että kuinka pitkälle se positiivinen kehitys sitten alkaa heijastua myös niin kuin ihmisiin ja missä he saavat olla, niin on kysymys, jota varmaan aika todennäköisesti toivottavasti näyttää paremmin. Mutta täältä Japanista voidaan itse asiassa loikata nyt sitten Korean puolelle. Eli tämän Yang-an työ, se yksi osa siitä, mikä meillä on näkyvillä, niin jatkaa tuosta Jumikon ideasta myös siitä kysymyksestä siitä ihmisarvosta. Et mikä on ihmisen ja työn arvo isoissa kaupungeissa, jossa se globalisaation ja kilpailun kiristyminen koko ajan heijastuu ja vaatii enemmän niiltä ihmisiltä. Ja kuinka miten erilaista mestariutta ihan sellaista normaalista kaupungin ylläpidostakin voi löytyä, koska meillä on ihmisiä, jotka ovat valmiita kiipeämään hyvinkin korkeisiin paikkoihin tekemään asioita tai ylläpitämään sitä, että se ihan kaupungin infrastruktuuri pelaa vaivattomasti. Eli he on osa myös sitä näkymätöntä yhteiskuntaa, jota ei huomata ennen kuin he eivät tee työtään ja mikään ei sitten toimi.
Eli monella tapaa nämä ihmisten roolit nykypäivässä nostaa esiin just näitä kysymyksiä, mitä pidetään tärkeänä ja miten voitaisiin mahdollisesti ehkä muuttaa sitä todellisuutta. Ja tämä Yang Hamin työ tuo myös esille sen luovuuden kysymyksen, että kuinka luovuus voisi olla meille edelleen tärkeää. Ja mä tuossa olen tutkimukseni aikana huomannut sen, että myös Aasiassa korostuu taiteen ja luovuuden hyväksikäyttö. Se on sekä positiivinen että negatiivinen ilmiö. Eli meillä on niin kuin 2000-luvulta alkaen ollut voimakkaasti esillä sellainen idea kuin creative cities, eli luovat kaupungit. Ja kuinka kaupungit menestyvät kansainvälisessä kilpailussa paremmin, jos ne houkuttelevat luovia ihmisiä asumaan siihen kaupunkiin. Se on Richard Floridan idea, ja sitähän on runsaasti myös kritisoitu tässä 2000-luvulla, mutta hyvin monet kaupungit meillä Euroopassa ja Amerikassa on lähtenyt kehittämään sitä ideaa eteenpäin, ja ihan tässä viime vuosina se on nyt siirtynyt myös Aasiaan. Ja Aasiassa on se ongelma, että he joskus yrittävät sillä automaattisesti kopioida jonkun mallin. Niin kuin nyt tämä luovan kaupungin mallin tai luovien kaupunkitaidealueiden kehittämisen. Ja se ei välttämättä siinä aasialaisessa kulttuurissa sitten ihan toimikaan. Ja siitä tulee omia ongelmia. Mutta niin kuin mä sanoin, tämä on kaksiteräinen miekka. Tässä on positiivisia ja negatiivisia vaikutuksia. Ja tälleen halusin ihan vaan tuoda esille, että yksi niin kuin isoimmista ja ehkä monipuolisimmista tällaisista ilmiöistä on tämä Seoul Foundation for Arts and Culture, joka on itse asiassa, niin kuin valtio rahoittaa kaupungin ja kaupunki rahoittaa tämän. Eli tavallaan valtion rahoittama iso ohjelma, joka pyörii tuolla Seoulissa. Ja se on hyvin positiivinen hyvin monella tavalla. Eli heidän missio tai visio on tämä Seouli täynnä taidetta ja kaikki Soulites eli Seoulissa asuvat ihmiset ovat onnellisia siitä kulttuurin määrästä, mikä heillä on. Ja tällainen slogan on niin kuin, kulttuuri on unelma, kulttuuri on kasvamista. Eli tavallaan se ristiriitaisuus siinä, että kulttuuri itsessään ei riitä ehkä, mutta se, kun se tuo sitä kasvua ja kehitystä siihen kaupunkiin, on kuitenkin se tärkeämpi ja parempi asia, mikä siinä on mukana. Heillä on hyvin monia, erittäin monipuolisia kansainvälisiä ohjelmia, jotka aktivoivat paljon hyvin erilaisia kansalaisia siellä Seoulissa. Eli he tekevät todella arvokasta työtä. Haluan korostaa sitä. Ja heillä on noin 10 luovaa tilaa ympäri kaupunkia, joka tarjoaa todella erimuotoisia vaihtoehtoja soulilaisille toimia ja toteuttaa ja olla luovia. Esimerkiksi siellä yhdessä tilassa, missä vierailin, on puutyöpaja kotirouville. Eli nimenomaan naisille varustettu tila, jossa he voivat oppia sitten tekemään puutöitä ja entisemään omia huonekaluja. Että siellä löytyy myös hyvin niin kuin rohkeaa uudenlaista ajattelua. Ja ohjelma on aika runsaasti rahoitettu, mutta taiteilijat sanoo siitä, että he saavat vain niin kuin jonkun pienen esityspalkkion, että he ei välttämättä saa niin kuin työskentelyrahaa. Ja jos joku teoksen tekeminen vie 3 kuukautta, niin se raha ei ikinä niin kuin riitä siihen koko 3 kuukauden elämiseen. Ja että he on vähän niin kuin kritisoinut, että se raha, mikä tulee taiteilijoille, on todella vähän, ja se hukkuu valtaosin tuohon byrokratiaan ja sen toiminnan ylläpitämiseen. Mutta kyllä niin kuin periaatteessa nämä innovatiiviset suuntaukset, mitä on niin kuin ajateltu just tähän taideiden tukemiseen, eli he haluavat luoda systeemin, joka tukee taiteen tekemistä juuri niin, että se sopii Souliin globaalina kaupunkina. Eli sieltä tulee edelleen esiin se, että Soulista pitää tulla hyvin kansainvälinen ja globaali kaupunki, koska se ei muuten todellakaan toimi. Ja he haluavat tehdä hyvin toimivan yhteistyöjärjestelmän tämän niin kuin
järjestön ja taiteilijoiden ja taideyhteisöjen välille, mutta kun se käytännössä toimii, niin siitä voidaan olla eri mieltä. Ja he haluavat nimenomaan tuoda paljon enemmän vuorovaikutusta siihen, että taide rikastuttaa sitä kaupunkia ja sitä ihmisten elämää siellä. Eli niin kuin mä sanoin, he tekevät paljon hyvää työtä, mutta siinä voidaan olla sitten myös kriittisiä, mitkä ne on ne ihan viimeiset tavoitteet. Mutta nämä sloganit ja boksit on otettu heidän omilta verkkosivuiltaan, että sieltä sitten löytää paljon enemmän lisää tietoa, jos haluaa, ja onnellisesti myös ihan englanniksi. Ja sen vielä sanoisin, että he on toiminut noin 10 vuotta, eli ei ihan pienestä järjestöstä eikä lyhytaikaisesta ole kyse, mutta työntekijät itse valitteli sitä, että kun hallitus muuttuu, niin heillä kaikki muuttuu. He ei voi tehdä mitään pitkäaikaisia suunnitelmia, vaan se on aina kiinni siitä, että kuka valitaan presidentiksi, kuka valitaan Soulin niin kuin pormestariksi, ja sitten katsotaan, mitä voidaan oikeasti tehdä, vaikka jotkut asiat olisi jo perattu sinne tulevaisuuteen. En tiedä, onko miten tuttua Suomen kannalta, mutta ainakin kuulosti siltä, että Soulissa on aika tuulista tuo taideyhteisöjen elämä tällä hetkellä. Suomessakin hallituskaudet olemassa. Ne vaikuttaa kaikkeen. Kyllä ne vaikuttaa kaikkeen. Että vaikuttaa taiteeseen ja mutta kaikennäköiseen poliittiseen tahtoon. Mutta he ainakin korosti sitä, että oikeasti ei voi suunnitella mitään pidempää, koska voi tulla niin kuin hyvin rankkoja sellaisia vetoja, että tota ei enää tueta ja tuo taide ei ole enää sopiva. Tämä uusin presidentti, tämä naispresidentti, on paljon tiukkapipoisempi kuin edelliset. Ei siedä minkäänlaista, tai no sietää, mutta sensuuri on kiristynyt. Tapasin nimittäin miestaiteilijan, joka on piirtänyt rouvasta sellaisia kukkahattukuvia, mikä Korean kulttuurissa tarkoittaa hullua. Ja sitten tämä taiteilija on levittänyt näitä julisteita ympäri kaupunkia ja heitellyt niitä talojen katolta ja ollut jo poliisin puhuttelussa ja oikeudessa muutaman kerran, mutta kun periaatteessa siellä on itseilmaisuuden vapaus ja ei ole lakia, joka kieltäisi tekemästä sellaista taidetta, niin ne on kovasti yrittänyt poliisi löytää jonkun pykälän jostain yleisen rauhan häiritsemisestä tai muusta tällaista vandalismista, että he saisivat sen taiteilijan lopettamaan tämän kritiikkinsä presidenttiä kohtaan. Mutta palataanpa taas tänne meillä esillä oleviin teoksiin. Eli tuossa äsken pohjustin jo sitä, että kysymys on suuremmassa mittakaavassa siitä, mitä taide voi tehdä ja miten taide voisi edesauttaa niitä kaupunkeja. Ja tuo ylhäältä alaspäin suuntautuva politiikka tähtää ehkä paljon enemmän siihen kaupungin menestymiseen, kaupunkikuvan positiiviseen luomiseen. Mutta se ei välttämättä tuo eikä salli sitä kritiikkiä, mitä myös tarvittaisiin. Ja taiteilijat itse sitten monesti toteuttavat luonnollisesti teoksia, jotka nostaa esille niitä ongelmakohtia ja tuo meille näkyville niitä asioita, mille oikeasti pitäisi tehdä jotain. Ja tämä Chimpomin 6 nuoren tokiolaisen taiteilijan ryhmä on muun muassa ollut hyvin aktiivinen tekemään erilaisia tempauksia niin Japanissa, Aasiassa kuin ulkomaillakin. Ja he rikkoo kyllä rajoja ihan rankasti. Mutta yksi tällainen teos, minkä halusin täällä tuoda esille, on tämä Kiai 100. Ja tämähän luonnollisesti liittyy siihen Fukushiman alueen, Tohoku-alueen onnettomuuteen, mistä tuo kuva tuolla ylhäällä kertoo. Eli 2011 tapahtunut onnettomuus, maanjäristys, tsunami ja sitten se ydinvoimalan sulaminen, niin se on järkyttänyt hyvin voimakkaasti ihmisiä ympäri Aasiaa. Ja Japanissa taiteilijoiden keskeinen kysymys oli, että mitä taide ja taiteilijat voi tehdä. Onko taiteilijoilla mitään arvoa tässä yhteiskunnassa enää? Eli voiko he auttaa jollain tavoin näitä ihmisiä? Ja varsinkin kun hallitus epäonnistuu siinä entistä pahemmin, että hallitus ei oikeasti saanut asioita hyvinkään eteenpäin. Eli mikä on taiteen ja taiteilijoiden mahdollisuus sekä velvollisuus toimia sen yhteiskunnan hyväksi, varsinkin katastrofitilanteissa? Ja negatiivinen ilmiö tästä on ollut se,
että taiteilijat käy tuolla alueella, tekevät teoksia, vievät ne näyttelyihin edistääkseen omaa uraansa ja rahastakseen niillä. Eli tavallaan käyttävät sitä katastrofialuetta vain sellaisena taustatekijänä, jolla sitten ehkä pääsee eteenpäin kansainvälisillä taidemarkkinoilla. Chimpom mielestäni ei tee niin. Eli Chimpom teki tämän yhteistyöprojektin paikallisten nuorten Soman kaupungissa asuvien ihmisten kanssa. Ja nämä kaupunkilaiset oli jäänyt tuonne, nämä nuoretkin, auttamaan ja huolehtimaan siitä, että jos siellä vielä on vanhempia ihmisiä, kuinka niille saadaan vettä, kun tämä alue vaurioitui todella pahoin ja se on erittäin radioaktiivista, eli vapaaehtoistyöntekijöitä oli todella vaikea saada ja kaikki, jotka pystyivät, niin totta kai pakeni tuolta alueelta. Nämä nuoret jäi sinne ihan vapaaehtoisesti ja Chimpom halusi tehdä heidän kanssaan tällaisen yhteisöprojektin. Eli he yksinkertaisesti ovat tällaisessa joukkomuodostelmassa ja huutavat tsempaten toisiaan 100 kiai-huutoa. Eli kiai tulee kamppailulajeista ja kiai-huutoa käytetään niin kuin energian voimistamiseen ja taistelutahdon tsemppaamiseen, niin he käyttivät sitä samaa periaatetta tässä teoksessa. Ja jos sen jaksaa katsoa loppuun asti, niin sieltä kyllä nousee sellainen elinvoima ja toivo, että tästä vielä jatketaan eteenpäin ja asioita voidaan muuttaa. Ja se omalla tavallaan luo kyllä hyvin positiivisen ilmapiirin, vaikka se itse teema on hyvin, hyvin synkkä. Piirua pidemmälle kritiikkinsä vie Kato Tsubasa, Tokyo Loop. Eli tämä itse asiassa myös liittyy tuohon Fukushiman onnettomuuteen. Ja Tsubasa kritisoi todella voimakkaasti sitä, kun ihmiset ei tehneet mitään. Eli esimerkiksi tokiolaiset vaan pyörii sen oman elämänsä parissa ja se keskustelu jankkaa ja jankkaa paikallaan, mutta kukaan ei konkreettisesti tee yhtään mitään. Ei myöskään hallitus. Ja sen takia hän myös teki tällaisen luuppi-ideassa toistuvan teoksen, eli tämä mieshenkilö, joka on heijastettu tuohon valkokankaalle rekassa, ajaa luuppina Tokion C1-valtatietä. Ja se videoheijastus, se itse teos kestää just sen verran, kun se rekan ajo kestää sen tien ympäri. Ja hän halusi todellakin herätellä tällä niin kuin ihmisiä, eli Tokio ja Japani ei muutu mihinkään, ellei ne ihmiset itse siellä muutu johonkin. Ja ala keskustella ja toimia asioiden eteen, eivätkä vaan odota, että joku muu tulee ja tekee asioita heidän puolestaan. Ja vielä piirua pidemmälle sen kritiikin vei korealainen ryhmä. Eli niin kuin mä sanoin, se onnettomuus oikeasti näkyy nykytaiteessa tosi voimakkaasti siellä Itä-Aasiassa. Ja tämä Okin kollektiivin Operation Something Black and Hot niin tuo just esille sen yleisen turvattomuuden, mikä näissä kaupungeissa kasvaa. Sen, että sä et voi luottaa hallitukseen. Hallitus ei välttämättä osaa ratkaista niitä asioita. Ja tämä teos kritisoi nimenomaan sitä, kuinka huonosti se Japanin hallitus hoiti ne asiat. Ne jakoi jonkunlaisia turvaohjeita, joilla ei käytännössä ole mitään merkitystä. Ja mä itse katsoin muun muassa sellaista dokumenttia, missä alueen nuorille lapsille ikävä kyllä alkaa muodostua kystiä ja erilaisia syöpiä, ja varsinkin kurkkualueelle. Ja heitä esimerkiksi ei saanut viedä kuvattavaksi, heitä ei saanut viedä hoitoon, koska tätä ongelmaa ei ole olemassa. Ja yksikin äiti, kun sitten lääkäriltä kysyi, että mitä voi tehdä, että tytär voi niin huonosti, niin syökää enemmän merilevää, oli lääkärin vastaus. Eli tavallaan niin kuin sellainen japanilaisten ehkä perinteinen ongelma on tällainen ongelman kieltäminen. Eli jos etsitte netistä, niin todennäköisesti löydätte enemmänkin dokkareita, jotka pohjautuvat juuri siihen ongelmaan, mitä siellä Fukushimassa tapahtui ja miten huonosti niitä ihmisiä on autettu eteenpäin ja miten asioita on kielletty. Ja itse asiassa tämän teoksen idea olisi se, että teidän tulisi noudattaa myös noita ohjeita. Eli joku päivä, jos teillä on oikeasti aikaa, niin jääkää siihen eteen ja yrittäkää seurata tuo sarja. Se on sellainen mukavas itsepuolustusliikkeisiin perehtyvä
perustuva toimintamuoto, niin siinä tulee ehkä vielä enemmän esille se koko idean järjettömyys. Millä sä suojaudut, kun on katastrofi, jota kukaan ei osannut ennakoida. Mutta siirrytään sitten pikkuhiljaa positiivisempiin asioihin, että kuten nämä edelliset teokset jo yrittää niin kuin osoittaa, niin ehkä se ratkaisu oikeasti olisi siinä yhteisöllisyydessä, että ihmiset alkaisivat itse tarttua niihin ongelmakohtiin ja tehdä niille jotain. Eli Taiwanilta valitsin tällaisen Wu Maalin ja Bamboo Curtain Studion yhteistyön, joka on jatkunut 2-3 vuotta. Ja heidän tavoitteenaan oli tuoda esille, kuinka tärkeää vesi itse asiassa on elämälle. Ja me emme voi elää ilman sitä edes kaupungissa. Ja tuolla Taipeen liepeillä on tällainen Luumupuun joki, joka on itse asiassa tuhoutunut hyvin pahasti, eli sitä on padottu ja sitä on saastutettu ja se on lähestulkoon kokonaan kadonnut osittain näkyvistä. Niin he alkoivat hyvin perinteisillä yhteisötaiteen muodoilla, workshopeilla, aamiaisilla, luennoilla, performansseilla kertoa sitä paikallista väestöä ja jakaa sitä tietoa, että tämän joen pelastaminen voisi oikeasti olla aika tärkeä asia. Ja he itse asiassa onnistuivat siinä. Ja muistaakseni kaupunki jopa palkitsi heidät hyvin ansiokkaasta yhteisöllisyydestä ja kuinka he muuttivat Taipeita ihan fyysisesti tämän projektin kautta. Ehkä hieman abstraktimmalla tasolla on Kato Tsupasan pidempi projekti, joka on hyvin kansainvälinen ja liittyy voimakkaasti siihen yhteisöllisyyteen, että yhteisöllisyys on meidän ainoa voimavara, millä voidaan selvitä. Eli hän kokoaa erilaisia puisia rakennelmia ja useimmiten satunnaisesti paikalle sattuneita ihmisiä joko vetämään ne rakennelmat pystyyn tai vetämään ne rakennelmat alas ja hajottamaan ne tai vetämään köyttä keskenään. Ja tämä yhteisöllisyyden muoto voi kuulostaa ehkä jopa naivilta meille suomalaisille, mutta sitten taas toisaalta, jos mietitte sitä japanilaista, joka ei sen tuntemattoman japanilaisen kanssa juurikaan tee yhteistyötä, niin se voima tulee juuri siinä, että kaikki ihmiset tarttuvatkin samaan asiaan. Ja se voiman ja voimaantumisen tunne, kun he toisilleen tuntemattomat ihmiset saivat sen tehtävän tehtyä yhdessä. Se on tämän jutun juoni. Mutta hän on käynyt paljon myös eri puolilla Aasiaa ja USAta nykyään tekemässä näitä projekteja. Eli se kokoelma on tarkoituksella koottu näyttämään vilahduksia siitä monipuolisesta tuotannosta, mitä Tsupasa on nyt tehnyt. Eli se yhteisöllisyyden merkitys on ehkä yksi sellainen vallan keskeinen lanka, mikä noissa teoksissa kulkee teoksesta toiseen. Mutta tavallaan se, mikä sen ehkä parhaiten kokoaa yhteen, on tämä Hong Keongin teos Taos synnyttää yhden. Eli taolaisuus on Kiinassa perinteinen ideologinen ajatusmalli. Toiset puhuu siitä uskontona, toiset filosofiana. Siinä on molempia piirteitä. Ja sen idea on siinä, että kaikki vaikuttavat kaikkeen ja kaikki me olemme viime kädessä yhtä. Ihminen, luonto, yhteiskunta, kaupungit. Kaikki kuulumme yhteen ja vain sillä tavalla me voimme selvitä pikkuhiljaa eteenpäin. Eli ihan pienenä yhteenvetona tiedän, että olette varmaan jo aika väsyneitä tähän aikaan illalla. Minä haluan vaan siis korostaa sitä, että kaupungistuminen on todella muokannut ihan kaikkia taiteen osa-alueita tuolla Itä-Aasiassa. Tuotantoa, esille tuontia, myyntiä, toimintatapoja, estetiikkaa. Ja se tuo rajoituksia, mutta se avaa myös mahdollisuuksia. Ja tämä taide ja luovuus on siis kiinteä osa nykyään kaupunkikuvan rakentamista ja kilpailukyvyn parantamista. Se on fakta, mitä ei voi kieltää. Ja sitä taidetta hyödynnetään monin eri tavoin. Ja sillä on ne positiiviset ja negatiiviset vaikutukset. Mutta myös tämä kaupunkien ja kaupunkiosien arkkitehtuuri ja estetiikka
vaikuttaa todellakin siihen, mitä me tehdään ihan meidän jokapäiväisessä elämässä, miten me käytetään julkista tilaa. Ja se avautuu itse asiassa aika hyvin ja heijastuu nimenomaan elokuvissa, mutta myös kirjallisuudessa ja nykytaiteessa. Varsinkin kun sitä alkaa sieltä nimenomaan niin kuin katsoa ja silmäillä, että miten se vuorovaikutus sieltä ilmenee. Mutta sen lisäksi, mitä mä haluaisin korostaa, on se, että kun se nykytaide nimenomaan tuo esiin ongelmia, mutta se ei jää siihen. Se muokkaa sitä kaupunkia. Se tekee siitä kaupungista meille elettävämpää. Se on sen mahdollisuus. Ja mä sanoisin, että se on myös sen velvollisuus. Ja eri nykytaiteen tekijät käyttää eri tapoja siihen, että he uudistaa kaupunkia luomalla sekä uusia toimintatapoja että tiloja. Ja katutaide on yksi muoto. Eli mä tällä hetkellä perehdyn enemmän tällaisiin uusiin vaihtoehtoisiin taiteen ja luovuuden muotoihin kaupunkitilassa. Ja yksi tällainen kriittinen esimerkki muun muassa Hongkongista on hongkongilaisen katutaideyhteisön Start from Zeroon tekemä juliste, joka esittää edellisen hallintojohtajan Henry Tangin piruna. Toi merkki otsassa tarkoittaa itse asiassa tappajaa tai tappamista. Ja tässä alhaalla on lause, joka tarkoittaa uudistusten tappajaa. Ja tämä on ollut seinällä jo joku sen hetken, noin vuoden ennen kuin mä sain otettua tuon valokuvan. Eli se kertoo myös siitä, että Hongkongissa kriittisyyttä tällä hetkellä sallitaan. Eli yksi, mitä mä oon huomannut omassa tutkimuksessani, on se, että mitä kaupunkitilassa sallitaan, esimerkiksi katutaiteessa, on ihan selkeä ilmapuntari siitä, mitä siinä yhteiskunnassa tapahtuu. Eli kuten mä viittasin siihen soulilaiseen taiteilijaan, niin edes se presidentin kuvien heittely sieltä talon katolta ei ole sallittua. Hän joutuu siitä puhutteluun. Kaikki tietää, ketkä tämän teoksen on tehnyt. Siitä on ollut lehdessä ihan nimellä juttua ja he on joutunut tästä vielä ongelmiin. Mutta se tilanne saattaa muuttua tulevaisuudessa. Eli sen takia minusta olisi tärkeää kiinnittää myös tähän puoleen taiteesta huomiota. Ja ihan tällaisena loppuhuipennuksena niin sanotusti, muistaako kukaan, mihin tämä teos voisi liittyä? Tiedän. Ollaan jo kaikki varmaan tähän aikaan sen verran väsyneitä. Eli Barack Obaman vaalikampanja juliste vuodelta 2008, jonka teki vuorostaan amerikkalainen katutaiteilija. Ja kysymyksessä oli nimenomaan hope, toivo. Toivo siitä, että Amerikka muuttuu. Ja siihen kun sitten rinnastaa tämän Start from Zeroon uudistusten tappajan, niin viesti tulee ehkä vielä enemmän selville. Eli totta kai katutaiteilijat kansainvälisesti tietää toistensa työt ja viittaa niihin. Mutta omalta osaltani kiitoksia oikein paljon mielenkiinnostanne tänään. Ja jos teillä on jotain kysymyksiä, niin olkaa hyvä, olen täällä sitä varten.